Hello. Nyt kokeillaan tätä. Mä oon vähän säätänyt tätä. Säätänään. Tätä. Tosiaan. Tätä lisää tätä. Sanokaa nyt tätä Call of Cthulhu, Dark Corners of the Earth. Josko se nyt toimista ilman niin, ainakaan ettei kaatuisi ihan niin usein. Eihän taittaa, jos se kaatuu. Eihän vanhat pelit välillä kaatuu. Mutta jos se nyt ihan joka kutin 10 minuutin välein kaatuisi. Niin sitten se on pelattava, jos pystyisi vaikka noin niinku... edes save pointille menee. Niin sekin olisi jo edistystä. Jos ei tääkään toimii, sit pitää säätää vähän, mutta... Tää on ihan nyykame, kuulkaa. Onkohan täällä ne mun asetukset vielä? Kyllä varmaan. Otetaan ihan nyykame. What's love got to do with it? Riptina Turner. Now, at my end, I can fully see. My last case opened in me a new fear. A real fear. A fear of myself, of what I am, and of what I've always been. All that I was is now lost. Hope, purpose, pleasure, all meaningless. I now walk in the shadows between worlds, and it is there I have finally glimpsed upon what lives in the dark corners of the earth. It is Cthulhu that lives in the dark corners of the earth. Earth. Niinku äijät huutaa jossain lentopallokentällä. Avataan muistikirja tässä pelissä varmaan. Jos tää toimii, kun tässä on pussilla, niin arvetta tämmöisellä. Ja äijä hirtee. What's love got to do with it? Got to do with it? Mä en kynän sit oikeesti, että mä tarvii sitä. Now at my end, I now walk in the shadows. I am a dramatic person. I walk in the shadows and I talk like this. Hyvin ehti lukea tuon saatana Prologue-tekstikin tosta. Game tips are active. Yes, all good. 6.5 years ago. What's it got to do with it? Got to do with it? Sacrifice it. What's got to do with it? Se on digitoimassa toi VHS. Toivottavasti se on vielä kondiksessa, se on kuitenkin vuotta 91. September 1915. Feintiin nihtiin. Sananmuunnoksella siis. Robert, this had better be good. What's the beef? Sorry, Jack. We had to call. This fellow will only talk to you. Name's Victor Holt. Don't know any Victor. He's the leader of this weird cult that moved in here a few months back. Got about 20 followers. They've been causing trouble all over town. Stealing, going through folks' trash, hanging around outside people's homes at all hours. No one ever presses charges, though. They're a screwy bunch. They've got the locals scared.
So tonight, we were just passing, you know, doing the normal rounds, when we heard gunshots fired from their property. Gunshots? Hang on there. No one said anything about gunshots. Who have we got out here? Yeah, just me, Nichols, and a few new recruits. Hyvä tommonen gunshot. Nää seisoo ihan aukeella Lead the way, tossa. Robert. I better check out this crazy gang of yours. Tuotahan ikkunasta tosiaan näkee tähän ihan suoraan. Wow, mikä sensitivity. Vaikka onkin ison senssin ihmisiä, niin nyt kyllä hei. Joku rotti tähän touhuun. Missäs ne oli? Controller. Tää on 3. Väkkiin, anti-väkkiin. On kyllä vieläkin vähän jämäkkä. 2. No mennään täyden. Jack, we haven't got time to hang around. No vittu, mä otan ylhäällä, jos et sä kääntyis puhumaan mulle koko ajan. What's taking him so long? Something must be wrong. Evening, Jack. Glad you could join the freak show. How's it looking, Henry? I don't like this one bit, Jack. Check the alley on the right. Victor Holt's over there in the shadows. He's waiting for you. Can we trust him? Nope, but we've got you covered. You better take it slowly, though. They're a bit twitchy. He ovat hieman keppimäisiä. Ai. Won't budge. Oppa. Näitä ammuttiin joku poliisikin. Se katoo näkymättömiin. Ei! Yliluonnollista. Hop. The fire's still burning. Fire still burn. As I continue to translate the narcotic fragments, I become more and more eager to contact my Yithian masters. These beings truly are gods to us. Their intellect and knowledge surpasses ours in ways impossible to comprehend. I know now just how insignificant mankind is in the universe, a doomed and simple species thrown up as a side effect of an experiment by the elder things. It is a blessing that such flawed creatures as ourselves have such a short and limited future. Interesting. Sitten me voidaan lukea ne päiväkirjamerkinnät täältä. Tässähän ei oo mitään, tää on vaan tämmönen. Joo, tultiin tänne käymään. Sitten tää on tää. Mikä toi luki justiinsa. Nyt oseita meillä ei vielä oo. Kello kai vissiin on. Muistaakseni tässä huoneessa nyt ei oo enää mitään ihmeellistä. Vähän saatanan pimeä peli, kun paistaa aurinko ikkunasta. Niinku mitään jakoa, että mä näkisin sieltä. But that rotting smell tells me these shelves are used for storing food. Probably food, and the rats have Jackkin been sanoo, että on muuten ihan vitu pimeät. That symbol's strange. Looks almost like a flaming eye. I should take a closer look. I should take a closer look. Oh, it's a save point. Tehdääs noin niistä overrideit. Ai, samassa prologissa ollaan kyllä edelleen. It looks like an eye. It's locked. There's one over there, on the left. It's locked. Täältä nyt piti hakea se yksi avain. Grandfather Clock alkoi vähän soittelee omia. Oiks nää putke? It won't budge. Kyllä ne oli kaikki putketti. He seemed to recognize me. I don't get it. Tää on niin chill. He seemed to recognize me. No, I don't get it. Ja toinen ampuu tuolla aseella ja... Poisoning by the looks of it.
Ehkä jotain niinku reaktioita, mutta Nothing of interest. Tääkö vähän äijä He's dead. They're all dead. A diary. hajuu. This will make interesting reading. Diary. This will make... Tässä ei ollut mitään siis. Tässä Diary of a Cult Member. Tässä vaan tää kertoo, että jada. He has come finally pickings. He who has come is Jack Walters, eli minä. Eli ne on vaan odottanut mun tuloa tänne, koska mä oon joku linkki Cthulhuuhun. Nyt tulee cutscene. Ja tästä noin seuraavassa kohtauksessa peli alkoi kaatuille ja lopetin siihen. We've been expecting you, Mr. Wop. Been expecting you, Mr. Wop. What? Ai saatana, kun nytkyttää This should pelottavasti. help downstairs. He's Miksi tää alkoi nytkyttää? dead. Looks like a bad case of lead Miksi mä en saa poisoning. tota asetta? Damn, he recognized me. And it sounded Miksi like tää he was alkoi gonna get on nykiin the level with tälleen? what's going on in this joint. Ei! Älä kauhea pelata. Vittu. Call of Cthulhu. Dark Corners of the PC Gaming. It's locked. Vittu, tää on ihan kauheeta. It's unlocked. It's unlocked. En mä tuu tätä... No nyt ehkä. I don't understand. I mean, all of these photos. All of them. There must be some kind of mistake. Why would they want me here? It must be an old case. Something I've forgotten. Some screwball with a grudge, maybe. Think. I've gotta think. Jes, nyt se lähti pois. Se oli vaan se cutscenein aiheuttama, ja sitten seuraava cutscene vähän niinku palautti tän normaaliksi. Another key. This should fit the door across the hall. Toi on niin typerä. This should fit the door across the hall. Niinku mistä vitusta sä tiedät se? Kattokaa tätä avainta. A silver key with an L engraved on the head. Tossa on L-kirjain. Sehän käy tähän. It's unlocked. Ihmekätä noi odottaa tätä tänne. Tai joku Cthulhun jälkeläinen, koska täällä on tommosia yliluonnollisia kykyjä. Tietää mikä avain sopii mihinkin oveen, vähän vaan katsomaan sitä. It appears to be a private study area. Täällä kun menee tunteisiin. Tähän tää kaatui tosi usein The aikaisemmin. drawer. Mut nyt mä oon saanut sen yhden patchin hoidettua vähän paremmin. Tää on vaan Boston Globin juttu tästä kuutista. Kertovat, että ihan vitu sekaisin ovat. Narkotikassa ei oikein mitään. Semmoista fanaattista kohta lähtee meininki. Nyt voidaan tästä lähtien alkaa lukea kaikki, koska tähän mä jäin silloin viimeksi jumiin. Kaatuilen tässä kohtauksessa ihan sikana. Vittu mikä tyyli kävellä. Kunnon appelsiinikainalla. Shit, that did not sound good. Oho. Meni Well, hajalle. that's just swell. He's dead. The beam must have fallen and crushed his skull. Ehkä. Mut on sieltä tippunut muuallakin Se on kyllä veret tossa päin. Mä oon siis joskus pelannut tän läpi. Siis puhutaan nyt jostain 10 vuotta sitten, ehkä vähemmän, ehkä enemmän, en muista, mutta oon pelannut tän joskus läpi. Tämähän on viihdyttävä peli, mutta mä en muista tästä oikein mitään. Sen mä muistan, että tässä on semmonen vittumainen pakokohtaus aika alkupuolella peliä, mikä on tosi tiukka aikarajaltaan. Dead bodies and plenty of them. Et siinä niinku sit ei tehdä paljon yhtään virheitä ja se opetellaan ulkoa, että sen pääsee kunnolla. From the markings, he must have been one of their own. I wonder if he volunteered. Mikähän nää nyt on kaikki vapaaehtoisia. Nää ei kyllä näy yhtään mitään. Se oli vaan tommonen värähdys. Oliko se nyt kivasti tehty? Toi osuu keuhkoihin. Onks toi sydän? Aivot. Suolisto. Noi on kivekset.
Ja sitten on vielä maksa? No, paha sano. The crystal's still warm. Kai kun se on analikristalli. There's no power. There's no power. Nää ovet. This tunnel feels like it's gonna collapse at any moment. No, sitä se varmaan tekeekin. It's too hot to pick up. Just joku laittanut analista sen tohon. It looks like something's been removed from it. Oisko vaikka se... Toi. Vitsi, noita pitää käyttää joku inventorin kautta eikä riitä F. Oi jumais. Nyt ei ainakaan kaatunut vielä. Et ehkä mä sain sen patchauksen vihdoinkin toimimaan. Tulee jotain hämähäkkejä. Mutta on ehkä vähän enemmän kuin hämähäkki jo. Se on tommonen kokonainen möhköfantti. Jack! Answer me, Jack! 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 Jos taisi Metal Gear Solid, niin siinä olisi tehty tolle. Diary of Jack Walters. 6th February 1922. It's been more than 6 years since I entered that strange house in Boston. But to me, it was just 5 months ago. Amnesia, the doctors called it. Probably brought on by acute mental stress. Näyttää kyllä Jack vähän siltä, että stressiä pukkaa. The far side of the library. Ei There was varmaan screaming. hukkunut hetken. According to the police report, they had searched the house for hours, only to find me later collapsed on the floor. When my eyes opened and I spoke, my colleagues recoiled in fear. Siis toihan kirjoittaa jo There was valmiin tekstin something päälle. unnatural in my Jätkä on niinku voice tehnyt ton and sivun jo, blank ja nyt se gaze. kirjoittaa siinä päälle. They committed me to Jos haluaa, että joku pystyy lukemaan noita muisteloita niinku vielä joku kaunis päivä, niin, severe schizophrenia. niin As it became noista ei clear kyllä that saa I mitään presented selvää. no danger to either myself or others, I was released from the asylum's care. I have learned Kun on little of my goblin se, eikä activities mullakin on aina tommonen, kun the mä istun 6 tietokoneessa. years that followed. The accounts I've been able to piece together show much of my time was spent in travel and study. I maintain a fanatical infatuation with the occult, delving deep into volumes concerning witch cults and dark legends, often in languages unfamiliar to my own. When I reawakened 5 months ago, exactly 6 years after entering that house in Boston, no trace was left of what had been a secondary personality. I was myself again, or at least what I believed myself to be. Return to normal life has been a painful process. In recent days, my dreams have been plagued by cosmic landscapes, and I've become fearful of my own reflection. I am beginning to remember things from that day, more than 6 years past, that I've told no one else. Jack Walters. Hello, Mr. Walters. My name's Arthur Anderson. I need your help finding a missing person. I don't take that kind of job. Did you get my package? Hold on. Nope. Tai sittenkin saada. What exactly do you want from me, Mr. Anderson? It's one of my store managers, you see. Brian's his name. Ryan Burnham. Nice lad. He disappeared recently from the First National grocery store in Innsmouth. Innsmouth? Never heard of it. It's a small fishing town on the coast.
not far from Arkham. I'd like to see you in person before you leave. Hold on there a minute. I didn't agree to take this what the hell? I'll be here all day anyway. Jopii vaan vastaan, niin pääsee selittämään omat ongelmansa. New client, Knight. I have a new client, Mr. Arthur Anderson, the regional manager of the First National Grocery Store chain. It appears that the First National Grocery in Innsmouth was recently burglarized. Burnham is looking like the prime suspect for the robbery, but there are a few things that don't happen up to Anderson and not to me. For instance, why would Burnham force an entry into the store when he had a full set of keys, free access to the cash register, and a combination to the back office safe? To misdirect any investigation, if that was his plan, why did he disappear? Following the conversation. No, bussilla lähdetään nämä Innsmouthiin. Lovecraft. Paskakirjailija, mutta ihan hyviä ideoita. Semmosta se on, kun on hyvät ideat, mutta ei osaa kirjoittaa. Saakkutti mikä bussi. Edes Nokian bussit ei oo tommossa kondiksessa. Keeps out wanderers looking for work. We don't want those folks like that interfering with our affairs. Is the bus from Arkham always this empty? Aye, and we prefers it that way. Not many come to Innsmouth. But what about trade? Surely the port needs business. Innsmouth has the means to look after her own. Pystyisikö kattelemaan? Mä en pysty edes kattelemaan, ei oo interaktiivinen demo. Vaikka Half-Life teki jo sen 90-luvun lopussa. Kenen legendaarisempaa kuin Half-Lifein alkujunailut. This is it, stranger. End of the line. This is it, stranger. Toi kuulosti jotain sketsihahmoa tästä brittisarjasta. Vähän sama tyyli kuin siinä Ted-sketseissä sillä. Tuossa Fast Showssa ruuvit löysää, kun ne ihan helvetin hyvät ne Ted-sketsit. Missä on se kartano-omistaja ja sitten se talonmies, renkityyppi ja sitten se kartano-omistaja on ihastunut siihen renkityyppiin. Se renkityyppi puhuu vähän tolleen niin kuin toi bussikuski. Tuipahan sekin muisteltua tässä. Älä itke, poika. Bussi lähtee huomenna. Mitäs mun pitää tehdä? Onks mun joku objektive juttu jossain? Ei oo. Selvä. Varmaan tänne oveen ehkä kun tää on auki. Tää on ainakin save point. Nothing of interest. A dusty assortment of old books. Joku tää pystyy puhuu kaikesta melkein jotain, ihan niin kuin jossain point and click pelissä. Visit the old town. Olipa tosi vaikeasti lausuttu. Hop. Oi, pystyy hyppään pöydän päälle. Evening. Aye. The name's Jack Walters. I'm just Vähän niin kuin ei näyttäisi jotain kala-ihmisiltä. Say, sir. Gilman. Charlie Gilman. Nimikin on Gilman. I run this here hotel of an evening.
You got any rooms? Vähän sairaan näköinen tyyppi. I'd not rightly know Ehkä. that for sure. All habits cleaning rooms at present. Them's from out of town can leave a horrid mess. Hello again. Yeah, I'm after directions to the First National grocery store. and I'm busy. So stop your pestering me with questions. Jaha. Se on pataan. Hello, Gilman. What do you want now? Strange thing about that Burnham lad. Burnham. Kent Riley says I know what you're talking about. That's odd. He was all over the Arkham press. Must have been a bit of a local scandal. Them's matters for the police, stranger. Innsmouth's not a town for rumoring and talking. Montakohan That keskustelua tämän fellow's voi tehdä? business. Can't you see I'm busy? Stop bothering me with your talking. Tai se on vika. Aye, I'm plenty sure you are. Mä veikkaan, että tosta ei enää niinku paljon juttelut etene. Stop your snooping. And there's for hotel staff only. Tuo on avain. No, ehkä mun ei pidä mennä tänne vielä. Kauppa. Olisiko se tää? Tää ei ole kyllä sen niminen. Excuse me, Constable. Jack Walters. Robes. Alien robes. What you want? Could you help out a stranger to this fine port? Are you being funny? No, not at all. I'm after directions to the First National. I hear they have a store in town. Innsmouth don't take too kindly to them from out of town. Get lost, stranger. Kyllä ystävällisiä. Pääsitkö mä tänne? Ei He saakeli, isn't kun on spilled pimeät. anything useful. Mut kai tätä on tarkoitus pelata pimeänä. Won't open. Kuitenkin kauhupeli. First National Grocery Store. No siinähän se on. Kuin Jumalan lahjana suoraan edessä. Mistä tänne menee sisään? Ei voi mennä sisään. Evening, Constable. Constantly, I'm busy. No time for talking strangers. I'm Detective Jack Walters. I've been hired by the regional manager of the First National. And I'm Constable Burt, and I'm the law around these parts, and I'm still not talking to you. Now get off. I'm still not talking to you. Talking to that fella's a waste of my time. Kyllä näin on. Mä menen sitten täältä toisaalta sisään. Mä en näe mistä mennä sisään, mutta kokeillaan jotain. It won't budge. It won't budge. It won't open. It won't open. Mun niskahartiaseutu on ihan paskana tosta mittaamistyöstä töissä. Ei oo silleen mitään ergonomisinta hommaa kyllä. Pitkissä sarjoissa vedellä sitä. Tää on joku The Garden. Paikallinen pubi. With a good windpipe in early in the Towlands Gallants Mass. Tupakkimainos seinä. Lucky 7. These are the joys. Aikamoinen kusiruisku. Taitaa olla esinahka just tossa. Niinku suihku lähtee edes kun tolleen roiskuu mihin sattuu. Ja sit siinä on just kiusallisesti joku hius. Joo, ei pohdita sitä enempää. And the growling thunder sounds his gong, and the world is not loud. Huh? Who's that there? Oh, can you spare a few pennies, young mister? I can give you something for your generosity. Nyt joka kala-ihminen täällä. Zadok, that be my name, though too few years it now. Zadok Khaled. Do you know a Brian Burnham? Just a young'un. Worked over the store. He's gone.
Killed, I reckon. Killed? What makes you think that? Them's from out of town running a store. Taking business from the Order of Dagon. They'd not accept that. What else can you tell me about this port? You just bring old Zadok a bottle of something nice, and old Zadok will fill your ears. Jaha. Klassikko questi eli juo paljon viinaa. It won't budge. Mistäs mä nyt sitä saan? It's just a trash can. Nothing of interest. It won't budge. Do you think that's the valiant strength? The old drunkard knows something. I don't think it would take much to get his tongue wagging. Varmaan teleskooppipamppukin olisi ajanut saman asian, mutta haetaan sitä viinaa jostain. Evening. Evening! Heti kun on tommonen The name's Jack hottokooti Walters. tytyyden It's a ja pleasure to meet Joker, you, niin heti on siellä. Miss will do for Nice to now. meet you. Welcome to Innsmouth, Mr. Walters. Thanks, I think. Take my advice. Do what you must and then leave. Tonight. This port does not cater well to visitors. While I appreciate your concern, miss, I can handle lousy hospitality. Very well, Mr. Walters. Hello again. Mr. Walters. Look, miss, I only want a conversation. There's no harm in that, right? There's plenty of harm. It's not wise to be seen gossiping with outsiders. How about playing dumb for a few minutes? No. Yllättävää, että tommonen niinku paikallinen nainen ei yhtäkkiä näytä semmoista kalalta. It won't open. She's too frightened to talk to me. But this lady knows something. Kun täällä tulee viiveellä noita ajattelut. Storage depot. Sitten laittaa monta tommoista Jackin ääntä puhuu päällekkäin. Niin, et miksi toi ei näytä semmoista kala-ihmiseltä, jos tän kylän asukas on toikin? It won't open. Olevinaan. Mut ei tietystikään, kun siitä on tehty tommonen hotto. Bebe. Tai sit se ei oo tän kylän asukas, jos feikkaa kaikki. Mistä mä nyt saan viinasta? Viinasta. A device that pumps highly compressed air. Se ei oo kyllä viinaa, se. Etanolia tänne nyt tänään. Mitäs täällä? Tää on tää juoppo nyt sit. Voi helvetti. Eli mä vedin ympyrän tossa sitten. Okei. Where do I get a bottle of liquor? Vähän likööriä, vähän äijällä. Tuolta. Hotellista, ehkä. Onko se tuossa poliisi? Hei, se poliisi ei jättää sen enää. Moro nääs, mä menen tänne. It won't open. No ei paska, en mene. Tänne mene. Menenpäs sittenkin. The door's bolted shut. Aha. The door's bolted shut. Voihan kakka. Hei, se ei vaikka. Harmi, että door oli boltattu shuttiin. Sehän se poliisi menee. Voinko mä mennä tänne? Vanha kun on liin. It's unlocked. Aha. Object that can be pushed will have left scratch marks on the floor. You won't be able to move the object if the door it passes next to is open. To push an object, simply move against it in the direction of the scratch marks. Voinko nyt tätä niinku työntää? Onko tässä nyt jotain scratch markkeja?
Siinä nyt varmaan jotain tommoista valkoista. These shelves look light enough to push. Perhaps I could use them to block the door, to give me more time to look around. Olisiko se siinä? Assorted paperwork, but nothing of any real interest. Watch out for medical boxes. They contain all the treatments needed to patch up any injuries. You can apply treatments through either the interface or the quick heal key. Okay. Nothing of interest here. The till's empty. Morphine. Helps block pain, but should be used with extreme caution. On 2 bandagea. 1 tommosia. Okay. The store maybe look, it won't budge. Tonne pääsee, siellä on se viinaputelikin. It won't open. A typewriter, invoices and receipts, nothing of interest. There's a bottle of bootleg, an empty safe. Äkö tässä pystyy skippaamaan noin jutut tuolla? It won't open. Joku hakkaa sitä. The glass has been broken, and there's scratch marks on the wood. Strange. It won't open. Hey! What they doing snooping around here? Get out! And what have you got there? Trying to take evidence from the scene? Hand them over. No vanha juoppa Jack tuli vaan käymään. The police clearly don't want me snooping around. I need to be more careful. No. No miten helvetissä minä oon? Be cautious when sneaking past enemies. To avoid detection, keep in cover wherever possible. Stick to the shadows, move slowly and keep as low as possible. Onneksi tässä on tää sneak-nappi. Tää vissiin pidättää hengitystä yhtäkkiä. Kengät ei pidä enää mitään ääntä. Ui. Upsis. Mitä se tänne kääntyy? Eikö se viime kerran kadonnut johonkin tähän? Mikä helvetin ääni tuo oli? Ainakaan mikään tuui. Tuikki tee. Se on varmaan hyvä. Se. Siinä. Jep. Medical pack otettu. Ei saa uutta ikävä kyllä. Viinapullo. There's a bottle of bootleg rum and a wooden handle. And a wooden handle. Mihin se wooden handle pitää laittaa? Ove. Lifting trapdoors. Aha. It looks like I need some sort of... Vittu kun näitä pitää käyttää tuota inventorista, ei mitään tolkkua. Vähän vituuralle meni. Kai. Ei vaan siis pakkohan se toi tämmönen demo, mutta siis... Tuleeks nyt se takaa jo? Ei varmaan vielä.
Se taka-ajakohtaus on ihan annellista. Sen mä muistan. Assorted foodstuffs. Sitten mä muistan sen yhden kohtauksen, mikä ei uudemmin koneen näytä niitä se, pitää ampua niitä jotain ufoja, niin ne ei näy, ei patchaa peliä. It's gotta have some clues. Ne mä muistan. Tää on Jackia, mutta joo. Mutta tänne tuli jotain. Arkham Advertiser, tää on joku. Niin tää on tää lehtijuttu vaan siitä, kun se on kadonnut se Brian Burnham. Diary of Brian Burnham. Ahaa. She's the one good thing about Innsmouth. We'll bust open Old Man Wade's safe, take a car, and then it's New York City. Bright lights, nightlife, everything. I'll show her all of it. Onko kyse siitä naisesta, joka on se Joker? Mä voisin vaikka lyödä pääni pantiksi, että on. The storage area is clutter-free and well organized. Okay. Assorted foodstuffs. Nothing useful. Ai jaa. Mä en ihan odottanut tota. Mä ajattelin, että mä vaan liikutan niitä, mutta... Mahtuhan siitä. The cellar's filled with human remains. Hän oli sen näköinen kallo, että on löyty naama sisään lapiolla. Various chemicals and apparatus for developing photographs. Watch out for ammo pickups. Ammo will always carry across to the next chapter, but the quantity you can carry for each weapon is capped. The interface shows the total rounds you are carrying, including those in the gun. Inventory. Okei, 8. Mä varmaan veikkaan, että mä tarvisin aseenkin. Nothing of interest. Tavallaan luulisi, että täällä on ase, joku tää on poliisi, mutta ei vissiin oo. General notices. Hei, All dated älä mene sinne. 1846. Action the bolt to unlock or lock the door. Door ports can come in useful when escaping from enemies. Okei. It won't budge. Ei putkee. Tää aukes tää ovi. Ei ku. Tää ovi. Oho. Hei, mummo. Mitä kuuluu sinne The hirteen? stench in here. This noose broad must have kicked it a few months back. Aikamoista kielenkäyttöä, poika. Can't see anything of use. Nope, nothing important here. Tää on ihan jotain laatikota, mikä olisi pitänyt ottaa. Nope, nothing of interest. Tonne pääsee tonne. Tässä on kyllä se valokuvahuone. Nyt tää on poltettu. It's not important. Wow, Hello, what's that? Jack. Do I know you? Lucas Mackey. Sorry to stall you. Innsmouth doesn't get a lot of visitors. New names spread fast. What are you doing in town, Jack? Hear about the missing Burnham boy? Not bad. I'm a private detective. My client's a friend of the Burnhams. Seen the latest press from Arkham? Your boy's been quite busy. What about you, Mackey? You're obviously not a local. What's your business in town? True enough, Jack. Nothing too exciting, I'm sorry to say. I'm a government factory inspector. They posted me in this rotten hole to check over the old Marsh refinery. Speaking of which, I've got an appointment with the manager, Jacob Marsh. Okay, maybe I'll catch you later.
paskahätähän That's se the on. first friendly face I've seen in this damn town. But I've been in this business long enough to know he's hiding something. The delivery truck for the Innsmouth courier. Mä en välttämättä luottaisi tohon tyyppiin. Ensinnäkin, koska se esitteli itse ykkösmäkin. Ei kuulostanut vakuuttavalta. Vaikka se ei puhunut silleen tohon tyyliin sit niinku loppuaikaan. Won't budge. Onks täällä vielä se yksi patrullaaja? Ei taida olla. You better keep your trap shut. I won't tell him anything. Moron I'm ass. looking for Brian Burnham. Can't help you. Can't help you. Mulla oli se viinapullo. Voidaan mennä sen Zadokin luo. Sen nimi taisi olla Zadok Allen. Jos oikein muistan. Zadokki. Mihin tuota näkee? Mä näkee mihinkä. Menin sit tänne, enkä sen Zadokin luo. Hyvä minä. Mystinen Joker-nainen. Jokerit on kyllä kivoja itellä ja muilla. Onko se tänne sitten? Kyllä. Taako kuuluu humalaista rämpläystä? Helvetin hyvä. Otappa siitä kuule ihan viinasta. Why, you're uncommonly kind, young feller. Here'll be a little something in gratitude that may help you in your search. Antoiko täällä jotain muutakin kuin lämmintä kättä? Now you be calling me crazy. Like them that's there rumoring in Ankrum and Ipswich. But old Zadok's seen all manner of wicked things since before you was born. Mikä hito afore? Old Captain Moden Jos toi sanoo before. Telling Ei oo ihan näitä tekstityksiä laitettu kontekseen. Täydellisesti. Them's that answer their prayers. Didn't the Christian folk of Innsmouth object to such blasphemy? Aye, they did. It were around 46 that many folks in town were done with Obed and his ways. And all that wild preaching and too many missing, you see. A party of good folk followed Captain Obed's crowd out to the reef. Shots were fired. Next day, Obed and 30 of his followers were in jail. And for weeks all were quiet, till that artful night of 46. Them's out outside reckoned out it being a riot. But I'd seen them, swarms of them. Look, old man. I don't have time to Ne listen to these tekstitykset on oikeesti fishing aika tales. luokattomat. Tosi outoa. Was a massacre. The jail thrown open. Mounds of the dead and the dying. Shooting and screaming and shouting all across the town square. Come morning, the mess was cleaned up. Old Obed and his family takes charge, they did. Folks were told to keep shy as strangers if we were knowing what was good to us. Zadok, who Siis did mä all en this? oikeesti Who did all tykkää this? ikinä, kun laitetaan tämmönen juoppo kertomaan tarinat, kun on niin saatana raskasta kuunnella. They were hankering for more than just sacrificing. Obed told folks they had to take the oaths of Dagon.
What the hell are these oaths? You just asshole wastes about oaths of Dagon. Aye, he take the third oath. Just head over to his hole in the Dark Street. Then you'll see. For definite. He's given me a key to the town poorhouse. It could come in handy. Dock Streetille johonkin mestaan pitäis nyt sit mennä. It won't open. Terve ja kiitos. Niin on ihan tommoista juoppo-ääninäyttelyä, olisi tosi raskasta kuunnella. Mr. Walters, I must speak with you. It's Jack. And just hold on there a minute, sweetheart. Are you gonna even tell me your name? My name's Rebecca Lawrence, and unless you want to join Innsmouth's long list of missing, I'd urge you to follow me. Missing, huh? Like Burnham? Of that, I'm not sure. You'd be better off asking the Billingham's daughter, Ruth. She was dating Brian. Se oikeesti se. Who's Ruth? Ruth, jonka kanssa olisi halunnut lähteä ketään Joker-nainen sinne nykiin. Itse olisin lähtenyt tuon Joker-naisen kai. Jack, se ei olisi varmaan Innsmouth is a lähtenyt mukaan. strange place. There are things that have no business being here. Foul, reeking things. Ja se on ihan okei. Strange. Trust me, I'm good with strange. That remains to be seen, but I can help you. My father discovered this strange sign while studying an old manuscript. It seems to ward off the more unusual elements in Innsmouth. Whenever you find one, you can use it to find a moment of sanctuary. Now, I must leave before we're seen together. I've seen that eye-like symbol somewhere before, but never surrounded by a star. Onks nääkin save? Saaks näissä sit jotkut enkut täyteen vai? Mikä juttu toi tähti tossa on ympärillä? En tiedä. Mennään sinne Dock Streetille sitten. Tai missä se poorhouse nyt ikinä onkaan. Anteeksi. Löytyykö mitään? South Street. Tää nyt kähtää aina, kun tää tippuu ilmasta vaan. Tää on pieni. Hämmentävä. Tääs mees toinen. It won't budge. Won't budge. Ai niin tää ei käytä avaimia. Niinku avaimia tää taitaa käyttää jopa automaattisesti. Koska ne ovet siinä Prologissakin aukes silleen. Tosta noin vaan. Mars Refinery. Hello, Mackie. Jack, swell to see you again. Any leads on the Burnham case? Nope. Did you know the lad at all? Just pleasantries. Seemed a nice enough fella, if a little rough around the edges. Strange business, though. I'd never have fingered him as a crook. The First National was a well-run store, a rare thing here in Innsmouth. Okay, Mackie. Thanks. Goodbye, Jack. Be careful what you're doing. Very careful. Innsmouth's a dangerous place. Not everyone who visits here ends up leaving by the old bus route. Mutta semmonen juttu, että kun se... This Mackie character knows plenty, but I don't think grilling him for scraps of information is gonna crack this case. Niin kuin se Rebecca puhuu mulle, niin mä en oo sisäistänyt sit yhtään mitä se puhuu. Mä en mitään ajaa mitä se puhuu. Mä tiedän, että se puhuu mulle. It won't budge. Vähän aika sitten. Mutta mitä se puhuu ja mistä, niin en tiedä. Mietin vaan, olisiko siinä ollut jotain vihjettä, mihin pitää mennä. We can't be seen talking together. What is it? Why do you stay in Innsmouth, Rebecca? My grandfather, John Lawrence, was editor of the Innsmouth Courier. He was murdered in the slaughter of 46. He had always despised the Marshes and their blasphemous doings, and it was he who led the party out to the reef that night. They arrested Captain Marsh and his order, and tossed them in the old jailhouse. A few weeks later,
My grandfather was dead. My father saw him die. Him and many others burned alive in the courier's basement. All the more grounds to leave. To leave would be to fail my own legacy. I have a duty to protect the good in Innsmouth. At least what little good remains. Tein jutella sen kanssa se pelkää. She knows plenty, but I need to have a look around myself if I'm gonna crack this case. Missä on poorhouse? Koska mulla on se avain nyt sinne. Ja kun näkis jotain, niin olisi kiva. Tuo ei näytä poorhouseilta. It won't open. Tuskin se toi iso rakennus on tässä. Tää näyttää jotain kaupungin talolta. Esoteric Order of Dagon. Tää on ihan näitä Dagonin palvojien päämaja. Selvä. It won't budge. It won't budge. Toi on hotelli. It Missä won't me budge. oltiin aikaisemmin. Sitten. Tää hotellis jotain uutta. He's not gonna be any help, and only a crazy fool would spend the night. It's locked. A dusty assortment of old... It won't budge. It won't budge. Tuolla yksi ovi. It won't open. It won't open. Ai ilmassa voi mennä kyykkyyn. Joo. What's the grand building across the square? That's the old Masonic temple. Not that the Masons use it no more. Why? Who uses it now? Them said Se it takes kuulostaa away ihan the siltä sense of strangers asking too many renkihahmolta. questions. Aivan kauheeta. On ihan sika hyviä sketsejä. Vaikka Fast Show on vähän semmonen, niinku kaikki sketsiohjelmat, että jotkut on hyviä, jotkut huonoja juttuja, mutta se on ihan sika hyvä se TD-läppä. To Dog Street. That way is blocked by a police line. Eli sinnehän mun pitää mennä. It's locked. It must lead to the back of the variety store. Dog Streetillähän oli se köyhäin. It won't open. Onko jotain, millä mä hämään tota? Toi Dagon. Variety Store. It won't open. It won't open. Hei, poorhouse. It's unlocked. It's unlocked. Oikein vähän hämmentävämpi sisäänkäynti tänne. Tai et niinku ei oikein tajunnut, että tossa on joku poorhouse. No. Ei! Näyttihän siitä, että ois bugannut. Tai siis kaatunut. If I see you without fire, I'll report your order. I'll not say nothing. Oh, not say nothing. Ja heti mennään juttelemaan siihen. Se sanoo meille kaiken. Kaiken. This town's deserted. Where is everybody? Just leave me be, stranger. Ait, selvä. It won't open. En minä ketään kiusaa. Do you need any help? Kiva. It won't open. Näyttää siitä, että kaikki on kondiksessa. Morones. This town's deserted. Where is everybody? If you don't like it, just turn around. It's the entrance to the town poorhouse. Since old Lady Warren's passed Tämä on away, kuvaamaton the food's seuraaminen. rotten, but we'll
we'll die soon enough. Hyvä, positiivinen elämäntapa. Tai asenne. Toisaalta mitäpä sitä turhaa peitteä, tuossa on yöperhana. Se liikkuu. Jumalauta, tää on kehittynyt peli. Meni kynttiä läpi, tää ei olekaan enää kovin kehittynyt peli. Onks täällä ketään sitten, kenen kanssa vaikka kommunikoida? Joku nukkuu, kuuluu tommosia pieruääniä. Mennään ylöspäin. Ylöspäin, alaspäin. The old woman's dead. Maailman pyörässä. On vähän karu paikka kyllä, kun kuolleet jätetään vaan tänne makoilemaan. Tässä on klassisen paskat tikapuut. Paskat tikapuut on FPS-pelien helmasynti. This town's deserted. Oikeastaan videopelien ylipäätään. Ei tuu yhtään niinku... No kuulosti ihan Cradle of Filthin laulajalta. Niin Danny Filthiltä. Hieno keskisormikoputustekniikka. Hello there, little lady. Hi, sir. Are your parents at home? Daddy's at work and Mommy's upstairs in the attic. She's been bad. I see. So, what's your name, little lady? Ramona? Well, Ramona, could you get your mommy for me? Nope. Mommy bites. Daddy says we've got to keep her up there for her own good. Excuse me? When I go near the door, she growls. I don't love Mommy like I love my daddy. You don't say. Ramona, I really need to speak to your daddy. Do you know when he'll be home? Soon, I think. You can wait inside if you like. Daddy won't mind. I'm drawing pictures with my crayons. That would be great. Thanks. Yhtään epäilyttävää, että joku keski-ikäinen mies tulee yhtäkkiä tänne hengaamaan. What are you drawing, Ramona? Pictures of Mommy and Daddy. Onko täällä oikeesti mami vai onko se oikeesti muumio, niin kuin tossa lukee? It won't budge. Äiti on muumioitunut tonne uulakolle. It won't budge. It's a recent family photo. The corner's been torn off. I can only see Thomas and Ramona Waits in the picture. Mistä sä tietää, että se on Thomas sen nimi? It won't open. Ne kuvassa ei meinaa aukenut yhtään semmoista Thomasiin viittaavaa. Uskataanko ton unbolttaa? The door's bolted shut. Vitsi, toi ärsyttävää, kun tuonne pitää katsoa tuolle. Sielläkö se äippänyt on? Äiskä on kala. Äiskä on kala ihminen. Äiskä on kala ihminen. Fibari olo lihes. Jos sun lysti on ja tiedät sen, niin varmaan myöskin piirret sen. Looks like a diary. Nyt on hyvä hetki alkaa lukea jonkun päiväkirjaa. Ei tarvita mitään Arkham Advertiser, koska Diary of Thomas Waite.
The last entry in the diaries from today. It reads, another sleepless night I lay awake, listening to the movements of that thing that I married pacing about her locked room. Damn the esoteric order of Dagon, damn the oaths, and damn the town fathers for not hanging Obed Marsh when they had the chance. No, burning him and his whole filthy clan. I wish I could just leave, abandon my sham of a marriage, leave the store to rot and start a new life far, far away. But I'm trapped here. Every time I look at Ramona, I know it. Watching her sleep in her beauty and innocence, my heart feels like breaking. She has no idea of what she will become. Yesterday was her 10th birthday. The change cannot be far off. Her birth gave me such joy, and Max will get to that. So much that I still use the month, day and year as the 4-number combination for my save in that order, starting clockwise. It is as though I'm trying to preserve that date forever and deny the inevitable horror. I sometimes think of killing her, an act of mercy before she starts to manifest the horror. God forgive me, but she is my daughter, and I could never harm her. She is blameless in all this. When the time comes, Innsmouth will be the only place for her, and until then I must stay here to watch over her. It is my penance, my atonement for creating her life with her chosen mother. After she joins them, if the grief does not kill me, my life will be my own once more. Not that I know how I will have the strength to go on without her. Onko se mennyt paneen semmoista kalaa? Vai onko se äiti ollut niinku ihmisen näköinen silloin, kun tää on sujaltanut sisään? Tää sanoo tässä jossain se combination. Tossa yesterday was her 10th birthday. Yesterday. Last entry in the diaries from today. Mikä vitu päivä tänään? Diary of Jack Walters. September 6. Okay. Eikö 1922 Shadow Pass. New client. Eikö se tässä samana päivänä matkustanut? And tomorrow afternoon I'll be on it. Ei, onks tää nyt 7. helmikuuta? Täällä. Kai mä oon sen kynännyt sitten. Sitten lähdetään siitä, että se on 7. helmikuuta. On nyt niinku. Yesterday was her 10th birthday. Month, day, and year. Eli onko se as the 4-number combination for my save? In that order, starting clockwise. Tästä loppuu muste tästä kynästä. Ei perse. On hyviä nää friction ball kynät, mut hitto näistä loppuu musten nopeasti. Kallista ostaa sitä koko ajan. Month. No helmikuu ei 2. Päivä 6. Ja jos nyt on 22, niin sit se on 12. 26.12. 2612, kiitos. Ne on siinä. Tomasu. An old wardrobe, nothing of interest. Onko se tytär kuollut tän?
No nyt Thomas voi jatkaa elämäänsä niin kuin se sanoi. Oh God. No. Ramonasta välittää. The last thing I love away from me. I'm sorry. I didn't realize what was up there. What the hell was that thing? There's no time to explain. They'll be here soon. Listen to me closely. You've been the Hei, talk toi on of the tommonen town. pentagrammi hikinauha. Mulla oli teininä samanlainen kuin Ramonalla. I heard he never made it to Boston. That he was caught by the order of Dagon. Did he pocket anything from the store's safe? Thankfully, no. It's sturdy. He'd never have wrenched it open with a crowbar. There's something in there that needs protecting from the order. You've got to get it out of Innsmouth. Take the key to the back of my store. The safe combinations in my diary upstairs. Hurry, Jack. What the hell's in the safe anyway? You've gone too far this time, wait. We're taking you in for murder. You'll swing for this. Wait, he didn't do anything wrong. He killed his own daughter. It sounds less than blood. There's plenty wrong with that. I'm reckoning you do well to mind your own business, stranger. In Innsmouth, we handle things by the old ways. Esittelikö tää itse sit Jackiksi jossain vaiheessa? Siis varmasti esitteli, mutta meni ohi vaan, koska toi Thomas ainakin sanoi tätä Jackiksi. Tuskin sekään nyt mikään niinku media on, että se sanoo, että yo, Jack. It won't open. It won't budge. Et siinä muuta. Menit se taas ohi, kun mä keskityin siihen. It won't budge. An old chest of drawers. Nothing of interest. Hikinauha. It won't budge. Minkä hito avaimen mä nyt sain? Key to Wade's Variety Store. Ai niin joo. Niinpä se oikein, että kaupaan saatiin avain. Kaupa. Nytkö mettänyt enkkuun? Rose. Älä tuijota. Stop tuijoting. Sitten mä nyt pääsen jotenkin smoothisti. Oho. Hiiri tekee vähän omia. It won't budge. It won't budge. It won't budge. It won't budge. Jännä, että noita ovia ei tarvi niinku sillä inventorin kautta vedellä. It won't budge. It won't budge. Näinpäs mihinkään. It's Ramona's coloring book. Sekö tässä nyt piti ottaa? The drawings that fill Ramona's book are like things from a nightmare. It is hard to believe that a young child could imagine such horrors. There are pictures of strange, unnatural creatures crudely drawn, but still able to provoke visceral feelings of revulsion. One of them is captioned with the word Mother. What can it mean? These profoundly disturbing images raise grave concerns about the girl's state of mind. No, miksi te näytä niitä kuvia? Että olisi voinut palkata jonkun aikuisen esittää deranged child picture drawing things. Ainahan näihin on tehty tommosia piirroksia. Oh, thank God I found you. Waite's been arrested for the murder of his daughter. I know. It's my fault, Rebecca. What are you talking about, Jack? What's your fault? There was something in the attic. Some kind of animal. It's my fault, Rebecca. I let it loose. It's all my fault. The police dragged Waits off. He can't take the fall for this. He's done nothing wrong. We've got to do something. Guilty or not, the Order will see him lynched for it. There's nothing you can do. Oh, you must have taken quite a bang in there, Jack. Your head's bleeding. Yeah, I think I was out of it for a little while. I see you got some bandages. Use them on your head. It'll help you heal. Tulee hyvä You're losing vinkki. too much blood. You won't need a suture. Thanks, Rebecca. Rebessa.
Onks tossa verta tossa seinässä vai miksi toi on ton näköinen? Kyllä toi varmaan vertaa. Hittoako sitä noin paljon? Ja nyt kähtää. Nice. Kokeillaan nyt sitten käyttää. Oho, no on kyllä. Täytyy myöntää. Ai tälleen tää avataan. Hei. No vittu, käytäpä semmonen. Miten sitä käytetään? Onko se noin vaan? Okei. Okay. Cool. Se avasi laatikon ja yhtäkkiä sillä on pandake päässä. No ei se ole pandake päässä, mutta se on parantunut. Cool. Mikäs siinä? Kai se noinkin käy. Mihin mun sitten pitää? Variety Store. No sinnehän se on. Variety Store. It's a variety store. It won't open. Pitääks mun nyt mennä sieltä alhaalta? Kyllä. It's unlocked. It's unlocked. Tää on vissiin se... Saakuti... Sanokaapaa nyt. Tuo kassakaappi just siltä toi... Muigels on tuolla koittaa avata vissiinkin. You don't look like your standard crook, sweetheart. Jesus, you crazy sap! Who the hell are Muuttumassa you? kalaksi toi nainen. Jack Walters, private detective. And considering your recent break-in and entering, how about I ask the questions? Have you any idea who I am? No, and I really don't care. My family has influential contacts in the Order, so I'd advise you to mind your manners, sir. I'm from out of town. The Order doesn't hold much sway with me. Really? Out of town, you say? How interesting. I'm Ruth. Ruth Billman. Toi on Ruth. Huh. You're Brian's broad. That figures. Miksi se sanoo kaikkia broadeiksi? I don't believe I know a Brian. Yeah, right. I've been fed that line 1,000 times, and from much better liars than you. Look, Ruth, the rumor around town is that your lover boy is in the hands of the Order. What? No, that's not true. They'll have him killed. It was all my idea. I just wanted a clean break from here. What do you want me to do? I don't know. You're the detective. You think of something. I'll be waiting out at the old fishing cannery the next 2 nights, just past the abandoned railway station to Rowley. Mikä toi oli? Give him this. Antoiko se mulle joku tavara tolle? Miksi se vaan ojentanut kättä? Miksi se piti tehdä tommonen ihme Naruto-liike tohon? Ihme touhua. No niin, kokeillaan sitten tätä sitten. Nää oli kaikki niinku clockwise. From clockwise, eli... Mikä hitoa tätä ohjataan? Näin, 2. Pitääkö sit painaa jotain? 6. 1. Ja 2. I must have made a mistake. I must have made a mistake. I must have made a mistake. Spacea se tekee tällä. Mistä mä tiedän, että niinku... That's not right. Että tää niinku... Jos pitäis tehdä vaikka 2. Niin mistä mä tiedän, että se on nyt niinku... Hyväksynyt sen tai niinku... Ottanut sen. En mä tiedä. En mä tiedä. I must have made a mistake. Sekä niinku tähän, jos pitää sieltä painaa mitä nyt tähän tavallaan ottaa nämä kaikki tästä matkaa.
Niin olisi kiva tietää sitä, että mikä se niinku... I must have made a mistake. Joo. Niinku just tämmöstä mä vihaan videopelistä. Pitäisi olla aina semmoinen, että kuuluu semmoinen klik. Tai sitten joku semmonen, mistä tiedät, että sä oot niinku... Kun jos mä nyt siirrän tän nollan, niin luuleeko, että mä aloitan kompon nollasta. Clockwise. Helmikuu 2. Sitten on vähän kysymysmerkki, että ollaanko 6. vai 7. päivässä. Ja sit vuosi, jos nyt on 22 ja se olisi 10. syntypäivä, niin tänään pitää olla 12. No nyt mä lähdin väärään suuntaan, mutta ottaako ton 5 sit tosta niinku... On ihan saatanaan vaikee niinku pohtia, että... I must have made a mistake. Mitäs nappeja mulla niinku olisi? Action. Actionhän se vähän niinku on. Kakkonen. 6. Meni ohi. Mutta en mä tiedä menikö se ohi. Kun tästä ei saa mitään tolkkua, että missä mä menen. That's not right. That's not right. I must have made a mistake. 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 Photo of Brian Burnham with Ruth Billingham. And there's a message on the back. It reads, I love you, BB. BB. Thomas White. 10th birthday. I still use the month, day, and year as the 4-number combination for my safe. In that order, starting clockwise. Month, day, and year. Helmikuu 6. Ehkä. 1912. Mutta niinku... Miten tätä saatana kassakaappia ajetaan, koska... Ihan sama kuin mulla ei niinku... Numerot ois väärin, ei se mitään. Ne voi vaikka kattoo jostain, mutta... Tosta on ihan sikamahdoton niinku... Koittaa Mikä tuolla? Ai toi vaan vinkuu toi häkki. Pystyykö se työntää? Ei tää niin kehittynyt peliä. Ja olisi tosi kiva tietää, että niinku... Mitä tossa nyt tapahtuu? Ottiks toi tossa jotain lukuja? I must have got something wrong. I must have got something wrong. That's not right. I must have got something wrong. I must have got something wrong. I must have made a mistake. Tolleen käy niinku... Sanoisit tommosen, jos sä niinku lähet siitä pois. That's not right. Ja sit se just, että jos tää on tässä 2. kohdalla nyt, jos mä käyn näin, niin olettaako toi mun eka valinta? Miten se rekisteröi sen helvetin valinnan? Näytkään videopeissä pitäisi aina semmonen olla. Eikä siihen, että se pyörittää tätä randomilla, että niinku yhtäkkiä saa oikein. Vai onks tässä nyt jotain, mitä mä en tajuu? Onks tässä nyt jotain, mitä mä en tajuu?
Koodihan voi olla vittuja. Mutta... Kyllä mä häiritteen tää kassakaappi ihan tuusti. I must have made a mistake. Joo, tää ei anna niinku mitään feedbackia. Tai tästä pystyis niinku mitenkään sillä... Clockwise. Kun nyt oletaan, että helmikuu on 2. Se nyt ei voi tavallaan mennä pieleen. Pitäis putsata näppäimistä, on ihan vitun disgusting. Tässä varmaan kasvaa hometta. No, semmosta se on. Hyi vittu oikeesti. Hyhy. Tästä hakee uusi tämmönen HP, kunnon toimistonäppis. Mikä on jossain se kaikissa toimistossa, on tän ilmatteeksi itekin. No mut hei, 2. me ollaan ja 2. me mennään. En mä tiedä, mun on ihan pakko katsoa netistä, miten tää toimii. Call of Cthulhu. Antaa vaikka suoraan toi, niin ei tarvitse mennä fakun kautta. Mitä? Tässä on jotain muitakin kassakaappeja. Mä mietin, että miten vittu sit saa tommosen luvun siitä vihjeestä. Mut siis tää on Variety Store Safe. The Safe Combination 2612. Katsokaa. 2612. Minä olen osannut sen ratkaista, että se on 2612. Mutta miten toi avataan toi kaappi? Ja minä nyt oon sen tiennyt, että se on 2612. Mut miten vittu sitä käytetään? Joku ei oo tajunnut tätä. Aika moista. Start from 0, go clockwise to 2. Joo, tehty. Anti-clockwise to 6, tehty. Clockwise to 1 and anti-clockwise to 2 on tehty. If that don't work, try the other way around. Aha. No kokeillaan. Laitetaan sen ollaan. I must have got something wrong. Kai se sitten niinku triggeroi jonkun pisteen, kun mä häkähteen toiseen suuntaan. Et sit se tajuaa, että se oli se numero, minkä mä valitsin. Hei! Yes, that's it. Ei mitä vittua. Katsotaanpa nyt sitä. Thomas Waitin tätä. Täällä lukee starting clockwise. No miksi se toimii anti-clockwise? Mitä? Sitä sanoo tossa in that order starting clockwise. Ja sit se on anti-clockwise se alku. Nyt tää peli on kyllä joku aivan käsittämätöntä shaibaa. No otetaan nyt toi tosta. Ihan oikeesti nyt joku tolkku tähän touhuun. The safe holds a heavily bound manuscript. The front is embossed with the words Book of Dagon. Jos laitetaan niitä vihjeitä peliin, niin laitetaan ne sitten kunnolla. Voinko mä lukea Book of Dagonia? Hyvä. This book is handwritten and heavily bound. It
Its cover is embossed with the title The Book of Dagon. It seems to be a religious work translated from a series of ancient tablets. It tells of an entity called Dagon, apparently some kind of sea god, and his consort Hydra. They are the greatest of an underwater race called the Deep Ones, who worship them with sacrifices and other rites. The descriptions of the sacrifices are particularly shocking, and there are details of magical spells and other strange rituals. If this incredible manuscript is to be believed, their history stretches back beyond the remotest human origins into unthinkably remote antiquity. A few individuals are so incredibly old that they have seen continents rise and fall, for they do not die of old age as humans do. Father Dagon and Mother Hydra are such individuals and are greatly revered for their age and size. Even with great aliens, even death may die, niinku Lovecraftkin kirjoittaa. Their greatest awe, however, is reserved for a dark god named Great Cthulhu, who is said to sleep and dream in the underwater city of The book seems incomplete. The last chapters tail off as though the translation has not been finished. Coolio. It won't open. It won't open. Mut mä oon edelleenkin vihainen tälle satana kassakaapille, kun se onkin anti-clockwise. Hei, joku roti nyt ihan oikeasti tähän vihjettä hommaan. Mut hei. Koodi oli oikein 2612. Siitä mä oon ylpeä. It's getting late. I better start making tracks. I don't much fancy spending the night in this hole. Vaikka. En tiedä pitäisikö olla ylpeä, kun oli niin helppo puzzle. Mihin me nyt pitää mennä? Mennäänkö tuohon bussiin? Bussukkaan. Tää haluaa pois täältä. Se ei halua viettää täällä yötä. Next stop is Newburyport. Eikö voida mennä sinne? Haluaisitko se jäädä sitten? Okei. Okay. Do you have board for the night? We've plenty on the top floor of the house. Nice views over the town, I'm told. Great. That sounds just swell. Hey, you all right there, sir? Starting to look kind of funny there for a while. Face as white as bone and eyes as black as coal. Like you'd seen a ghost or something. I'm fine, thanks. It's just the sea air around these parts. It makes me queasy. The Innsmouth's breeze is not for your outsiders. Charlie, can you come with me? I need to be telling you something. Perfectly. Excuse me, sir. The Innsmouth law doesn't like to be kept hanging about. I'll be right back with you shortly. Mä oon siinä vaiheessa lähtenyt ja herätettiin täältä. Ja pöylinyt sen avaimen siitä. Noi näyt kertoivat mulle, että mä otan sen avaimen. It's the key to the back office. Aika hövelisti pitää tuommoista avainta esiin. Onks toi ammo? Vai mikä toi? Kyllä. It's unlocked. Nothing of interest here. The hatchet is encrusted with blood. I'm not touching it. Mikäs me saatiin? Post-mortem records. She were a lively one and no mistake, I kept her going as long as I could, for the music she were making. Such a pair of lungs, and after she were done, I found those lungs on her look as good as they sounded. Maybe I'll keep them, her liver was particular sweet as well.
I never much wanted to go to New York, but if they all talk as much as this one, I reckon I ain't missing much. Soon as he woke and saw the knives, he was away talking and pleading and bargaining for his life. All them words made me dizzy, and I had to take his tongue first to stop him. In future I better wait a while, after they eaten dinner, for his innards stank awful. The bones was nearly all out before he died. I was real careful around the arteries, so as he didn't lose any more blood than could be helped, and he lasted a lot longer for it. The flesh moved on its own as he tried to work his arm, but with the bones gone there were nothing it could do, just twitch. I took it out the straps so it could move free, and I watched. The new gag worked much better and he was more quiet than the last. Alright. I wonder what secrets this book holds. Me luettiin se jo, että jäpä käy vähän hitaan. There are severed body parts strewn all over the office. Missä täällä hotellin takahuoneessa on tämmönen ruumiin avausmesta? Nyt lähtee äijältä taju. If you just follow me, sir, I'll show you to your lodgings. I heard there was a killing over at the old Waits house tonight. They reckon the old fool killed his own daughter. Caked head to toe in her blood, they says, and had to be dragged away, screaming and crying. I reckon there'll be a lynching for what he done. Jes, taitaa olla. Ai siihenkö me mennään heti? Kätevä. Ai se onkin käytävä ovi. Miksi sulla on noin ukossa noin käytävän ovetkin? Vähän niinku epäilyttävä hotelli. You're still looking pallid, sir. You're needing to have yourself some rest. Sleep well, and keep down the racket. Us Innsmouth are quiet folk. Okay. Cool. Can't see anything of use. Vähän räväkämpää demoa siihen väliin. An old chest of drawers. Nothing of interest. Nope, nothing important here. Tässä on scratching jotain. It's late. I don't think it'd be wise to wake the other guests. Ah, okay. Mulla on joku 2 huonetta käytössä. No, mennään tutimaan. I just don't feel safe going to sleep yet. No pitääkö tää laittaa tää poltti? Better. Not exactly safe, but the best I'm gonna get in this infernal town. February 7, 1922. Early evening. Innsmouth turned out to be more dilapidated, depressed, and unwelcoming than initially expected. The stench of rotten fish fills the air, while poverty and disease lie festering in every cobbled back street. Only a few of the inhabitants have been at all cooperative. The others are evasive and sometimes downright hostile. My detective's instinct tells me they're trying to hide something. Of course, I could simply be prejudiced by their look and manners. They're almost ugly enough to get me believing those local tales of the Innsmouth taint. Even so, I've been able to make some progress. Finding Ruth Billingham was a lucky break. She's convinced Loverboy is still in one piece and being held in the town jailhouse. Rebecca Lawrence is clearly afraid of something. She doesn't come across as the type that scares easily. But then I guess she's not afraid enough to leave. She seems more worried about me. Then there's Zadok Allen, the old rummy. He was willing to talk, alright. I wish I knew whether he turned to drink because of what he saw, or whether he saw things because he was drinking. The Order of the Dagon, some heathen religion, brought back from the South Seas by Obed Marsh. Rituals on Devil's Reef,
those who wouldn't join massacred by some kind of monsters in 1846. It's all so far-fetched. But what else could explain the thing that charged out from Thomas Waite's attic? If I hadn't spoken with Thomas himself, I'd be sure I was seeing things. Whatever's really going on, this place gives me the creeps. The dreams are becoming stronger. I seem to spend each night in weird, fantastic landscapes, with immense buildings like no architecture I've ever seen. And my body in the dreams, it's so strange I can't begin to describe it. Maybe it's some buried memory of all the occult stuff I studied when I wasn't myself. And this spooky vision thing is acting up worse than ever. Used to be, I could kind of see what people were thinking sometimes, but now it's going crazy. It's like someone's watching me all the time, tracking me from the rooftops and the shadows. I'm so edgy I can hardly think straight. If only I could get some decent bourbon in this miserable town. I need to track down Brian Burnham and fast. The sooner I get out of here, the better. I'll make an early start in the morning. Viskiä kaipais jäbä. Päissähän sitä kestää paremmin tämmösenkin tuska. Vissiinkin sitten. Sitten vähän painajaisia. Order city of Nakotas. Rest now, Jack. You are safe. What was in the light, Jack? Where do you want to go? Hieno kaupungin nimi. We are your history, Jack, and your future. I don't understand. You will, in time. Gilman, where have you put the outsider? Top of the house, room 401. Come on, let's have him. Ai palautti ton avaimen tohon kuitenkin sitten. Sitäpä se oli avain siihen takahuoneeseen. Miksi on tonne avaimet sille tohon hotellihuonetta varten? Vaikka käykö toi avain niinku kaikkiin oviin tässä mestassa? Room 401. Attack of the Fishmen. Vittu noita eikö ehdit niinku nykypäivänä lukea noita tekstejä. Ennen vanhaan on varmaan ehtinyt oikeesti noissa loading screeneissä lukea. Ja jos sä laitat loading screeneihin jotain tekstiä, niin laita siihen please semmonen continue-nappi. Ja tekstit voi lukea rauhassa ja sit painaa siinä continue. Niissä on varmaan jotain Lovecraftien tuoteja vaan. Silleen nyt niitä täytyy lukea. Break the door down, you damn fool. Break the door down. Quick! I seen him heading for the This is taking too long. I've gotta slow him down first. Aha, mitä mun pitää tehdä? Eiks tää ole hyvä taktiikka? Ei tää ole hyvä taktiikka. Miten mä slowaan niitä downia? Outsider! Outsider! Nyt tääkö nykiin taas? It won't budge. Ihana kun tää kuitenkin sanoo taas rauhallisesti. It won't budge. No ampukaas mut nyt. You are dead. Mikä on dev continue? Se on varmaan sen batchin joku luoma juttu. Tässä pystyy skippaamaan kaikki skenejä ja muuta silleen, niin miksi? No nyt se patchi. Ai niin tässä, eiku... Tässä pelissä oli... Muistaakseni semmonen juttu, että... Aha, ups, sitä ei kannattanut tehdä. Pystyykö tätä liikuttaa? Niin tässä Mun muistaakseni tässä pelissä oli alunperin silleen, että tässä ei pysty skippaan cutscenea, mutta voi olla, että mä muistan väärin. Mutta tähän nyt ainakin on laitettu tähän nappi, jolla ne vois skippaa. Tää sanoo tästä, että tää vie liikaa aikaa.
Sen aseen voisit ottaa jostain vyökotelosta esille nyt, kiitos. Olisi tosi ihana juttu. Mikä mä nyt noita hidasta? The door's bolted shut. Check the door. There's no time for that. The window's locked. I won't be able to open it. This is taking too long. I've got to slow them down first. Yeah. Tää kyllä vie oikeastaan kauan aikaa. Ei, tossaan se on auki. The door's bolted shut. Door's bolted shut. Mites me nyt hidastetaan noita? Let's see. The door's bolted shut. Niin se pitääkin olla. Tätä ei voi työntää. Toi tuli nyt jo läpi. Ja miten sitä nyt hidastetaan? Pitääkö se nyt mä tiedän. Ei kun en tiedänkö. Pitääkö se ikkuna avata niinku hämäykseksi? Vittu tää on kyllä 200 IQ-peli, jos on sillä. Jos mä avaan tän. Nyt ne kuulee, että mä oon mennyt tonne. Vaikka täältä kuuluu tämmöstä ääntä, kun mä työnnän kaappiin. Ei sitä eikä toi. Miksi toi hämäännyt siitä ikkunasta? Hämäännyt! Tää pitää työntää. Onko mä nyt toi seuraavaan? Okei. Miten mä hidastan tota yhtä? Jos mulla olisi joku ase, niin voisin ampua sitä. Ei se kannata niinku... Ei tännekään oikein voi mennä. Tää ei voi kovin hyvin tää jätkä. Oikein paikalla kammo iskee. No time for that. I gotta press on. Outsider, stop! Hold it! Quick! The door's bolted shut. Check the door. Hähä. Ette taida pystyä hakkaamaan, kun mä oon täällä. In your face. Nyt kun pystyy itse vaikuttamaan. Se oli siistiä. Ei saakin, tohon pystyy hakkaamaan. Hähä. Apua. Nyt tulee molemmilta puolilta. Ai. Nyt mä tiedän, joo. Nyt mä tiedän mitä pitää. Tossahan on boltti tossa väliovessakin. Okei. Eli. Se pitää polttaa shuttia. Näin mä tehty toi siitä, että ne tulee heti ovesta läpi, kun sä suljet ton oven. Ja nyt on sit sopivasti aikaa tehdä tää, mutta se toista ovea, kun ne hakkas, niin ei ole aikaa tehdä tätä. Mikä tosta ovesta tekee jotenkin paremmin? There's no way I'll be able to get through there. Ai niin, näitä pitää polttaa, This is taking too long. I've got to slow it down. Jaa, toikin pitää polttaa, no voi perse. There's no time for that. I've got to keep moving. The lock on the store is broken. No se kuoli nopeasti. Kaikki ovet pitää polttaa aina. Koska mikä ovi ei oo poltattu takalukkoon. Koska täällä ei oo asiakkaita.
the door. Mä en käsitä, että miksi tää nyt ei vie liikaa aikaa tuon väliovenkaan. Se ulko-ovenkaan tää vie liikaa aikaa. Hän täysin paskasti. The lock of the store is broken. I'll have to lock the door with something, and quickly. Mä avasin sen itse. Ei tää just tää. Mä muistan, että tää pakokohtaus on ihan perseestä. Ja niin jos tää pelin pitäisi olla pelottava, niin tästä niinku tää ei oo yhtään pelottavaa, kun sä oot opettelee tän ulkoa. Tää niinku ei oo yhtään semmoista jännittävää kuumotuksen tunnetta. Niin äkäinen kohtaus. Mihin mun hiiri meni? Ei, kun se onkin poltissa, että tää on tää mun alkuhuone. Voi helvetti. Ammu nyt sillä hauitolla minua. Ammu. Sillä et osuisit. Oi, hyvä. Varmaan semmosia kalan silmillä vaikee tähdätä. Olen poltattu. Ei! Tää on niin paskaa, kun sun pitää tähdätä tohon polttiin. Ilman tähtäintä. Jos mulla olisi joku niinku pieni risti tossa, niinku millä mä voisin tähdätä, niin se olisi hyväksyttävää. Mutta kun ei oo, niin ei oo hyväksyttävää. Koska sit jos se avaa sen oven vahingossa, niin se on ihan paskaa. Ei! Älä avaa! Voi helvetti sentään! Kui helvetin läheistä polttia pitää mennä, että se saa laittaa sen kiinni. Tappakaa nyt minut, voi herra jumala, tää on niin vaikeeta. No niin, kiitos. Pitää mennä siihen polttiin ihan kiinni vissiin. Ei riitä, että kattoo sitä päin. Ja sit niinku ei yhtään saa avata vahingossakaan noita ovia, koska sieltä tulee heti joku sisään. Tää on muistaakseni ihan tosi pitkä kohtaus vielä. Et tää ei oo mikään tämmönen avataan hotellissa 4 ovea tyylillä, vaan tää on pitkä. Ja sit toi ovi mystisesti kestää 2 kirjahyllyn työntämisen. Koska miksipä ei kestäisi nyt tuo ovi noin hyvin. Pitäis vaan mennä kyykyssä. No, ei mennä kyykyssä. Mä nyt katon vähän tätä kohtausta eteenpäin. Döda. On enkkuja. Pitäisikö mun nyt hiilata tätä ukkoa? Levitä ulos. Jaksaaks tää hypätä tonne? Ei juma. Tonne on ihan pakko hypätä varmasti, mutta on kyllä tehty aikaa tiukaksi. Ja alusta. Eikä tässä mitään vikaa, vaikka alusta joutuu menemään, mutta bolttia laittamaan on hyvä. Ei kun toi on ollut! No nyt se on kiinni. Hyvä. Avaa se joo. Näin aukee.
outsider! Stop! Hän on niin typerästi tehty. Miksi ne voisi tulla tuolta ovesta suoraan? Sitten tehdä tosta mennä. Se on varmaan ihan hyvä juttu. Ei oo hyvä aika saada paniikkikohtausta. Jack. Nyt miinus on, että tää alkaa tosiaan välillä vähän nykiä tää peli. Mutta tossa on boltti tossa ovessa. No en tiedä. Tossa on tommonen kala-ihminen, apua se sekä senkin. Pikkanen leiju hyppy täällä. Mitä helvettiä, miksi tää menee näin hitaasti nyt eteenpäin? Miksi mä elän jossain slow motionissa? Okei, tuli joku kunnon paniikkikohtaus. Hop! Hyvä. Mene nyt ylöspäin, vitsi nää on paskat nää tikapuut tässä pelissä. It won't budge. It won't budge. No, on ihan paska. Tonne! Hyppy tikapuihin toimii ok. Siis täältä pitää mennä. Apua! Mihin mun pitää mennä? Tänne! Ne ei seuraa mua tän. Okei. Tää kun nytkyttään tää peli kyllä ihan saakutiikäys. Tuossa on save. Ei se olekaan niin pitkä se paikkakohtaus. Vähän lastaa, vähän äijälle. Jaksaa juosta taas. Nyt toi tekee jopa muutakin kuin avaa vaan se kanne. Ja kun tää alkaa nytkyttää, niin kun tekee jonkun tommosen, tulee cutscene tai tekee joku animaatio, niin sit se ei enää nytkytä. Ihan tosi outoa. Mun pitäis nyt sit vissiin mennä jotenkin sneakisti näitten ohi. Koska mulla ei oo aseita. In sneak mode you will be less visible to enemies. Try using sneak mode to assess the route ahead and study enemy patrols. Eiks tää oo sneak mode? Muuttuuko tää yhtäkkiä jotenkin niinku näkymättömäksi? Tai less visible. Less miserable. Seisoks toi tos koko ajan toi yksi? Kauhean hidas tossa sneak modissa. Mitenhän toi toinen oikein liikkuu? Oi saakutti tolleen. No tässä on semmonen peli, että sä voit liinaa huoletta ja ne ei näe sua. Mä vihaan sitä, jos niinku sut voidaan spotata, kun sä liinaat. Seen anything? Nothing yet. Nothing yet. Come here, outsider. Helvetin hyvin meni. Road open. Aha. Ei! Mun ei pidä pudottautua tänne alas. No.
Niin tänne mennä. Kannattaakohan tätä jatkaa vai pitäisikö ladata? Ihan vaan niitten hiilauskamoja ajatellen siihen, että kannattaako näitä tuoda. No pandakeja ja sprinttiähän siinä. Tässähän kannattikin tehdä tää parantaminen. Keskellä tuli kohtaus. Nyt voin odottaa ehkä, että pääsee tälle putkeen, mutta no. Kerrankos sitä? Kerrankos sitä? Tänne pyramidiniittien sekaan. Kato, savepointti. Mikä nyt pentagrammisafeen? Saanko sitä enkut täyteen vai saako sitä jotain mental healthia? Että tää ei mene paniikkikohtaukseen. Pitääks mun mennä tänne kuoppaan? Ehkä. No mitäs me sinne mennään? Ja jos idea olisi koittaa mennä silleen, ettei kuole. Voinko mä tästä vaan niinku hypätä sinne? Tavallaan. Missä se kuoppaa? Voinko mä tappaa noin jollain stealth-killillä? Se olisi tosi kiva, jos olisi semmoinen mahdollisuus. Ei se kuoppa tossa ainakaan. Tutka olisi kiva. Tai sit jos kuulisi ääniä. Jäikö se nyt pysyvästi sinne, vai menikö se siitä ohi? Ui saatana. Ui! Ei! Hold it! Kyllä menee hyvin. No rotat näyttää ihan GTA 3 hahmolta, kun niillä on tommonen 3 osasta koostuva ruumis. Tää ei oo se, mistä mä lähdin liikenteeseen. Ei oo. All the drawers are locked. Vähän ukinen ovi. Onks se äijää piti vaadittiin avaamaan. Shit. This order really wants me dead. I'd better watch my step. Vihdoinkin täällä alkaa vähän ääni väpäjää. Näyttäähän sitä niinku tonne vois hypätä. Oho! Jumalation. Sieltä paistui save. Hämmentävää. Ai, tätä voi työntää. Ai se aukesi tänne päin. No ihmettä, että se oli tuolla. Mietit, tää hyötyy tosta blogista. No onks tää nyt se, missä mä olin? Eiku niin, nyt ne avasi sen ove. Aivan, mun pitää nyt päästä sinne oveen sitten. Ai veljät. My brother in Christ.
Eihän mä voi päästä täältä vaan. Oh! No one! No fucking one goes there. Moro! Moro! Voi perkeet, ei tää sikan. Mihin mun pitää mennä? Mihin mun pitää mennä? Tännekö? Ei, täällä on merkitty. Voi pimperoni. What was that? What was that? Ette näe mua, mä oon stealth modissa. Fire at will. Ei osu, kukaan ei osu. Oi paska. Hauikko-tyyppi vastassa. Nää meni ihan hyvin. Oho. Nää sujuu. Nää sujuu. No, paskat ei parata noista yhteen. Spread out. Suturesia vähän. On kyllä ihan paskat noin mun enkut silti. Vaikka mä äijä on ihan mintissä. Mun sydänkäyrä ei voi hyvin. No luota ja saa, mutta ase ois kiva. Ei paska. No niin, ja siihenkin meni enkä. Hahmoni ei voi hyvin. No siinä kävi säkä. Kun toi kääntyi justiinsa. Mä en saa asetta. Mikä private detective? They're everywhere. I need to keep my head down. Miksi sä sitten nousit ylöspäin, kun mä olin kyykyssä ei valmiiksi? Herra jumala sentään. Onks tää semmonen, että tää pitää odottaa, että toi menee ohi? This looks like a reasonable hiding place. Joo. Tosta me nähdään ihan tarpeeksi. No nyt mulla on taas ihan minkisäi. Mä otin vaan pienen tömäytyksen korkealta, niin sydänkäyrä lähti kiitoon. Tosta mennään ton kotatsun päätä sitten. Älä mene automaattisesti kyykkyyn, herra jumala sentään. Mitä tää tapahtuu? It won't open. On ihana tehdä tämmöstä peleistä sneakkipelejä, mitkä ei oo sneakkipelejä luonteeltaan. Mä vihaan FPS-pelien sneakki-missioneita. Your friend is dead. Jesus Christ, no! You're a fool, Willie. Told you it wasn't safe in there. It weren't Look, safe. fella, I know you're upset, but I really need some help. Miten noi tekstitykset voi olla huonosti tehty? You're the outsider they're hunting tonight. You don't have a hope, stranger. The Order's mob will be everywhere you turn. Down the sewers is the only place that them folks balk at. Toikin on yllättävän rauhallinen nyt taas. Äsken vielä oli ihan paniikissa, huusi Williamia. It'll be a change from the stink of dead fish. Ja tääkin on yhtäkkiä tämmönen koviskyttä. There's rumor of real horrors in the black dankness beneath these streets. Maybe the folk with the Tain are devils. But at least they're devils of this earth. You ever hear tell of a Shaggoth, stranger? Just tell me where I can get into the sewers. All right. You've been warned. Just the other side of this here building is a road leading down to the filtration plant. There's an open sewer pit down there. Good luck, stranger. Niinku tääkin esittää nyt tämmöstä koviskyttää. Äsken tää vielä paskat housussa paniikissa, kun noi koittaa tappaa tän. Ja saa jotain paniikkikohtauksia ja meinaa niinku lähteä tajuun ja sit yhtäkkiä yeah. I'm a tough guy.
Jatketaan vielä vähän matkaa tätä videopeliä eteenpäin. Tänään oli näytöt töissä, niin mä sen kunniaksi en tee yhtään mitään. Oon vaan ihan pots, lojo, plösöt. Toi pitää selvästi tehdä jotain. The door's locked. I can't get in the cabin. Nyt se lähti liikenteeseen. Pitäisikö mennä tonne kyytiin? No ei välttämättä. Hei, ei! Et sä nyt voi huomata mua. Ei veli. No mun on pakko tulla sinne, kun pitää mennä siihen suuntaan. Miksi mulla ei oo asetta? I won't be able to force my way through these doors. Tää ei pystynyt menemään mihinkään kulmaan pakoon. Ai tuo on toinenkin. Älkää nytkyttää aina kun muhun osuu. Ei sais osua. Hei, viemärit. Ehkä mun ei tuo autokyydissä olisi kannattanut olla. Mut mä en tiedä yhtään, että menikö se pieleen siinä, että näkiks ne mut. Ja sit ne liikkui siitä, että olisiko sen auton pitänyt ajaa noitten molempien päältä. Mä tunnen, että sen auton olisi ehkä pitänyt ajaa noitten molempien päältä. Mut se ajoi vaan sen toisen päältä ja se meni pieleen. Kiitos. Kiitos tästä taas. Cthulhu. Olisiko tää medkittei? Saisinko mä aseen siitä, joka delas? A sturdy looking metal bar. Sturdy looking metal. Onko se ase? Se on vaan sturdy looking metal bar. Oho, kuolee. Eikö niin? Mitä mä teen sturdy looking metal bar? Ei se sieltä totakaan voi blokkaa. Eihän voikaan. The fan's old and rusted. The sewers mustn't have been maintained for some time. Ei sitä käy. This old drainage pipe must lead down into the main sewers. Eihän sitä luulis, eihän sitä luulis. Now just a mess of twisted metal. Mess of twisted metal. Mitä mun pitää tehdä sturdy looking metal barilla? It's wrecked beyond repair. Varmaan täältä sen ylös saaminenkin on isompi ongelma kuin tää kunto. Oliko tuo vai onko se rengas? On kyllä rengas. I don't suppose the butcher will be too thrilled. Hehe, hyvä heittää vähän läpyskää kyllä, niinku on mieli on. Läpyskää on ylhäällä, ylhäällä. Jes, jö. Kun on osuu muhun tänne asti. Ai hirveä pelkkä tää nyt. Only I could find some way to stop this fan. I'd be able to get out of this jam. Otin yhden askeleen liian lähelle. Kyllä se sanoo sen, niinku sen, että if only I could find a way to stop this fan. Mutta miten se pysäytetään, kun ei suostunut käyttämään sitä metal baria? Koitais mennä tänne silleen, että en mä tiedä osuuko tää noihin molempiin. Mut jos ei osu, niin miksi? Tosi hankala meinaa, tiedätkö? Kun ei mulla ole aseita. Vai pitäisikö mun odottaa tuolla joku oikea ajoitus?
Ei noi molemmat tohon nyt kuole. Toinen kuoli. Tää peli on kyllä pelien peli. Yksi peli historiassa niinku sanotaan. Näitkö sä mut? Et sä nähnyt mua? Miten helvetissä sä näit? Vai meneekö tonne ylös kattoo sitä autoa? Tässä ei voi liikkua liinissä. Sof 2 oli legendaarinen peli. Siihen pystyy liikkumaan samaan kuin liinassa. Ketkä täällä puhuu? 2 ihmisen puhetta kuuluu. Kui paska sehän tulee tänne. Niinku for real. No cap. Ei saatana, miksi täältä sitten kukaan jaksaa odottaa, että toi köpöttelee tonne. Mistä toi toinen tuli? Miksi tuossa maassa just ruumista? Katooks ne ruumiit? Ihan oikeesti nyt. Täällä oli 2 tyyppiä, just auto veti toisen päältä. Nyt toi näkee. Et näe kun mä oon stealth modissa. I am less visible. Eikä tää oikeesti mene tosta ohi tälle. Ei oo todellista. No niin, ei mennyt. Hyvä. Mä mietinkin, että nyt on kyllä käppää. Yllättävän hyvin hakeutuu noihin, kun vaan kattoo alaspäin. Hei! Oho, anteeksi. Pystyykö tossa hyppiin eteenpäin? Sturdy looking metal bar. Mitä ei enää pääse ylemmäs. Mä ajattelin, että pitäisikö tonne peräaukkoon päästä. Ei. Kyllä mä veikkaan, että sturdy looking metal bar pitää vaan olla lähellä. Old and rusted. The sewers mustn't have been maintained for some time. This old drainage pipe must lead down into the main sewers. Sanoppa nyt se, että siihen pitää... If only I could find some way to stop. Sä jämmäät sen täyllä. Tajuaks sä? Be able to get out of this jam. Sä käytät tätä vittu metal baria siihen. Jam it, baby. Jam it. Ai se piti ihan... Ja mitä vittu? Nopeutuuko se vielä? Nopeutuu. Siis se piti johonkin tiettyyn kohtaan se metal bar laittaa, ei riittänyt, että niinku laittoi vaan sitä päin. Ja sit se vaan löi sen niinku, toi pyöri ihan saatana lujaa toi propelli. Et jos siihen käden laittaa vaikka sunkin tanko kädessä, niin ei se nyt silleen niinku... Et sun käsi on niin voimakas, että hei, toi meni paskaksi. Mä veikkaan, että siinä menee käsi paskaksi. Toki tää on joku Cthulhun jälkeläinen. Et sinänsä niinku... On kyllä pelien peli. Niin kuin sanoin, yksi peli historiassa, niin kuin sanotaan. Nyt mä kyllä se ei vai lopeta. Minä mielenterveys kestä tämmöstä Cthulhu-räknäämistä. Jatketaan vaikka huomenna. Tai ylihuomenna. Tai... Milloin jatketaanko? Tässähän oli autoseivi. No mä kyllä haluan silti mennä ehkä johonkin save pointille. Mä en luota mihinkään autosaveen. Tämmöisessä pelissä varsinkaan. Okei. Jotain ähinää kuuluu. Hello? No, Mona. Wait. Muna. Muna. Juma Muna. What the hell is all this stuff? Tuollakin save vai? Shit, it's corrosive. Okei. No ei sit mennä sinne. Tuliko jo pipi päähän? Tuli tissiin pipi. Onneksi se vaatii vaan bandake. Tossa olisi kyllä ollut toi
pentagrammi save-paikka. Mä ois voinut testaa, että parataan se tai jotain. Okei. His body is covered in this slimy muck. Äijä on saanut mäyrit naamaan. There's something down here. He must have dragged himself up the stairs. I wonder what he was escaping from. Mä koitin käyttää tota save-pistettä enkä kattoo tota. Kun on Hitman Action valikkomeininki. Kylläpä se tallentaa. Attack of the Fishmen. Fishmen. Ei, mutta tää toimii hyvin. Nyt voidaan pelata tätä vihdoinkin. Jep. Jatketaan toisella kerralla, mutta nyt näkemiin.